moottorisahamies. Asu! Vai! Älä enää! Peli alas välillä. Mennään tähän keskihuoneen. Osu! Vitti vapaa! Tyhmä. Hei, tyyntä. Anna mulle edes 30 sekkaa. Tämä meni ohi sulla. Hyvä kuti, hyvä kuti. Panokset loppu. Ei tullut mitään, tyhjä lipas.
pääsin selustaan suoraan sit sillä. Tyhjä. Kaveri kääntyy vaan. No. Miksei mulla granaatti? Just. Ohi, asu, asu, asu! No! Feels good, doesn't it? Oi, sorry. Vähän trigger happy. Kyllä. Osu. Ihan villi hipas jalka. Ihan hipas. Hyvä, kun on päivä. Erittäin hyvä, koska me ollaan tosi alakynnessä. Kaikki, jotka puhuu venäjää, niin ammu. Kaikki venäläiset? Joo, kaikki venäläiset ammutaan. Eli periaattaas. Nyt. 3 minuuttia! Jotain. Joo, mä tiedän. Moottorisahamies. Mistä vittu? Ah. Täällä oli kerran hauska tulla. Mikä on valta, mikä lapa on. 90 metriä sekunnissa korkeinta, mut kun niitä tulee 3. Sen idea on just se, että se herättää pientä pelkoa tuon lähietäisyyden. Hei, jätkät. Okei, ei yksi juttu mulla vaan. Mä menen tästä vasemmalta puolelta ylös ja mä vedän ihan täysin sen keskimmäisen rakennuksen asti. Älkää ampuko mua selkään. Ei muuta. Me koitetaan päästä, me ei tavoita kylkien noitten päästä, joo, selustaa, joo. Ja tulee todennäköisesti joku speedballeri vastaan, mä en pitä saada sen heti pois. Onko se tulossa muita sinne vasempaan? En mä tiedä. Kunhan kukaan ammu mua selkään. Valmis! Peikään! Ottakaa pojat lippu, ottakaa lippu. Tippunut tulee.
Asu. Ei osunut onneksi. Mistä sut ammutti? Alalippu on meillä. Ai on siellä. Alalippu on meillä. Hyvää peliä, pojat. Kaikki liput on meillä. Varo, tonne päin tuli askelinen. Voi tulla selkää. Tykettäkää se pankin yläkerta nyt! Mulla ei riitä kantama! Pikkasen siirsin polveen, niin just sillä hetkellä tuli ammui ohi. No niin. Hyvä!